tuo uusi lintu on tuolla. Tuossa on viheltä tuo, tämä uusi lintu. Tämä on se uusi lintu. Rappas jottaa nyt. Rappas nyt, mitä kuuluu? Mitä kuuluu? No haista vittu sitten. Mikä? Onpa sulla ihmeen näköinen nokka. Mikä tuo lääkkä sun piässä on? Tiedänä on tämmönen musta. Mörökölli. Niin, oot ihan tämmönen on. No minnekä sinä oot menossa? Mikä tulee munaa pystyssä? Pallit roikkuu siellä ja... No, heikkat siinä. Siellä makaa Pimpsaloora. Väsyneenä kun pottu on jimsänyt kannikka. Syö, juo ja nai. Kolme asiaa, syö, juo ja nai. Tittiriditti. Samuel L. Jacksonilla on mikrofonitukka tuossa. Tuo on mikrofonitukka. Mikrofonitukkanen mies. No joo, se on lauantai-ilta. Lauantai-iltoa tässä ja kello on 7. Tuli tuossa käyttöä äsken tuossa perinteinen luistelu. Luistelun vetäisemmässä ja samalla 16 kilometrin pätkällä vielä mennä. Ja jossain vaiheessa tuossa nostetaan sitä ja näin. Nyt on tuossa lämmin ilma, on hyvä luistella ja hyvin saa nesteet irtoma ja näin. Kyllä se tuosta, kun sitä nyt ruppee. Sitä kun päässyt siihen rytmiin, että se tullaan sitten. Se on automaattinen sitten. Ruppee olemaan tästä lähtöä ja joka päivä sinne ja taipaleille tuonne ja näin. Että se on hyvä, kun sitä tullaan semmonen automaatio sitten. Sitä ei tarvi miettiä, että lähenkö vai enkö lähe, mutta vaan siitä tullaan sitten automaattisesti lähtöä, että sato tapaista. Näin. Mikäs perkele hessuhopo se tämä on? Siellä yksi suomenruotsalainen kaveri sieltä Tampereelta. Se on just sitä Tampereelta, missä minä olin töissä, niin Kangasalalta, niin Hokkanen sanoi, että minun pitäisi Ruotsissa pitää tuota radiolähetystä. Kyllä se Hokkanen, kun Hokkanenhan ymmärtää suomeakin, niin mitään ruotsissa luetaan. Voi minä joskus pikkusen aikaa pitää, mutta minäpä lähetän terveisiä nyt Hokkaselle. Hokkanen, johon hörtä, että du är bög. Är det sant? Det är ju ingen som förstår, det är bara du om jag börjar göra radio på svenska. Kangasolallekin terveisiä. Siellähän sitä tuli sille oltua jo. Kyllä sillä tuttuja on, niin terveisiä vaan kaikille tutulle sinne Kangasalan suuntaan suoramaan elementille. Mutta Kepille en lähetä terveisiä. Keppi on siellä se työjohtaja sillä, että mikä vittu se nyt olikaan, mutta tääs mulukku. Kyllä se joskus sen kanssa tuli toimme, mutta kyllä se aika mulukku ukko on vittu loppus. Ja. Mulla tuolla no kaksi virveliä mulla on ja sitten on haavi. No eipä sitä muuta oo. Sieltä ei muuten sitä YouTuben kautta kannata viestiä laittaa, koska ne kaikki viestit siellä, että kun se on se toimintahan on tuosta otettu periaatteessa pois käytöstä, niin jos mulle viestiä haluaa laittaa, se on niin kannattaa sitä pottukoiran Facebookin kautta laittaa. Niin taas sitten siihen sähköpostiin pottu.rockmikumakukemmalla.com. Niin se on helpon tapa. Ja näin. Tuossa on nettivihaaja ja trolli. No.